niin, se olisi Muveks tässä taas. Terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa meillä olisi aiheena tämä ambulanssimatka tuonne Ukrainaan. Meikäläinen lähtee junalla, no itse asiassa Helsinkiin, ja sieltä sitten ambulansseilla nokka kohti Lviviä ja Kiovaa. Tällä videolla siis tuo koko matka, siinä on vähän kaikkea muutakin. Ja tässä yhteistyökumppaneina menossa mukana on ProPatria Suomi-Ukraina ry, yli 200 Lions-klubia Suomesta, ukrainalaisten yhdistys Suomessa ry sekä Tampereen ukrainalaiset. Ei muuta kuin mennään itse videoon, ja tässä tulee olemaan myös koostetta tuosta livestriimistä. Tuli tehtyä siitä koko matkalta, ja muitakin videoita on kyllä vielä tulossa reisun päältä. Muun muassa psykiatrisen sairaalan vierailut ja museovierailusta tulee oma videonsa ja tuhoista tulee oma videonsa. Että ainakin 3 videoa tulee vielä tämän videon jälkeen. Nyt nauttikaa. Joku lentelee droneen jostais ylhäällä, mutta en tiedä ootteko huomannut, mutta jos katsoo tarkemmin, niin siinähän on tähkiä. Ja ihan mielenkiintoista tutkia joskus kaikkea tällaisia patsaita ynnä muita, kuinka yksityiskohtaisesti ne on tehty. Tosiaan jotain kummallisemmassa paikkaa. Kun myös teillä aurinkokin paistaa. Siellä on kans tosiaan ambulanssia. Täällä vissiin viime reisulla kateltu, että pitäis ostaa. Täällähän meitä sitten on. Jatka suoraan, sitten käänny oikealle. Noni. Nyt toimii. Ajeltiin K-sirkleen Marjamaahan, ja siinä aamukahvi ja vähän jotain pientä purtavaa sieltä ostettiin. Ja tos tosiaan oli byrokratiahommaa autojen kanssa ja näin. Niin tossa sitten huollolla, missä sitten tätäkin autoa katsottiin. Ja saatiin pissapoika toimimaan. Tosiaan mä selitin siihen edelliseen liveen, mikä ei mennyt edes vissiin liveen, niin se, että tossa lähti toinen pyyhkijän sulka itse kuskin puolen vielä, kun tultiin laivasta. Varmaan pari kilsaa oltiin ajettu, ja siinä sitten koitettiin pyyhkiä, kun
teitä oli suolattu ja näin päin pois. Siellä oli muuten aika lailla, aika pian sen jälkeen, kun me poistuttiin Tallinnasta, niin siellä oli joku iso liikennekaaoskin, että ei toivottavasti meidän jäljiltä, mutta etenkin kun se pyyhkiä sulkeekin, se jäi tonne niin kuin konepelliin ja se jäi tonne sinne väliin. Kuinka se nyt sanoo, mutta se niin kuin putosi siitä irti, kun se oli jäätynyt kiinni ja tai ei muuta syytä keksy. Niin, ei, just näin, että täältä pudotellaan kohta puolin seuraavaan maahan. Mut sinänsä hauskaa, että toi liven katsojat tietää paremmin, missä me ollaan, mitä niin, me itse. Te näette meidän sijainnin paljon paremmin, älkää te kysytkö, missä me ollaan. Mä voisin kysyä, että voiko joku vähän niin kuin jotenkin selventää, että missä me ollaan. Miten tästä tuli juuri joku deja vu-ilmiö? Joululta 22, kun me oltiin jossain kertoteille ihan hukassa, niin katsomosta, niin harukoitiin ja neuvottiin, että missä me oikeasti ollaan. Joo, niin muuten olikin, kyllä. Tosiaan Lions Club ja Pro Patria Suomi Ukraina ry, Dobrobut Foundation, joka myös sitten ottaa vastaan nämä lanssit siellä Ukrainan puolella. Ja no niin, siinä on meille dynamiittia. Eikö tää heitä meillä tälläkin seista? Joo, eikö me se räjäytetä, että ja. Niin sitten se ukrainalaiset Suomessa ry myös. Nonni. Joo, tässä oli tää lisää laitettu. Viime hetkellä lahjoittajia tuli vielä niin, lisää sen joo. Jälkeen, kun tarjat oli tilattu, niin tarvittiin sitten tehdä tommonen lisälappu. Joo, siinä on vähän tehty do it yourself -tyylisesti, että saatu siihen näin. Mutta ai että siellä on. Ylistaro on meikäläistä siinä lähimpänä teoriassa ja samoin sitten Lions Club iso kyrö, mutta siinä se ei taida olla päässyt nelin listoille. Mun mielestä on. Joo. Katsotaan mitä muita täällä on. Niin on, onks näin, se on joka auto sitten eri tietysti? Oh, tai jotenkin. Joo, no totta kai. Niin no joo. Okei. Mutta mun mielestä toi Oland ainakin oli tuollakin. Niin Oland ei oo useampi. Ei niin, toi okei. Toi Oland se. Katos vaan. En mä kato näistä tiedä mitte. Onko nää samoja? Joka autossa eri. Niin, että ihan kaikki on eri. No katsotaan. Eikö tossa? Siis se on sama. Niin kuin samassa autossa on niin kuin toisella puolella samat. Joo. No, katsotaan tämä sitten tässä. Toi on muuten se auto, mikä oli siellä sun pihallas käymässä. Niin joo, tämä auto, joo. Eikö se ollut? Varmaan. Oiskohan? Eiku ei oo. Ei joo. Mistähän me sitten? Hei, olisiko se sitten tämä, kun mun mielestä aivan niin kuin olisi ollut tossa tommoista. Mä tunnistan sen. Sä tunnistat sen jostain muusta. Vai ei olisi tämä? Niin kuin tässä on KP, olisiko siinä ollut se EP? Mikähän siinä on? Katsotaan toi viimeinen. Joo, mä tästä vielä näytän näitä. Shellast. Se alkaa Aura sisusta ja päättyy Ylivieskaan. Joo. Semmosia. Tähän olette Riikas tietä. Joo, Riikas. Katsot nyt, mihin mä ajan. Suoraan toinen liittymään. Joo, toi oli ihan virallinen lanssi. Toi ei oo kyllä meikäläisiä. Siitä puuttuu tarkaista. Mistähän me se tiedetään? Varmaan toi vasemmanpuoleinen, koska suoraan pitäisi päästä. Niin yleensähän nämä liikenneympyrät on sillä lailla, että tästä ensimmäisestä mennään vain siihen seuraavaan. Mutta joo, kyllä, juuri näin. Komiat on peltoaukiot. Kaunas on tuolla. Ei sinne mikään mahdoton matka enää ole. Toista sataa varmaan.
Tämmönen joku chorizo-makkara. Sen tien ainakin valmiiksi, että ei oo mikään lihankorvike, että aitoa jotain lihaa on. Ei me olla missään Suomessa. No joo. Tää on kiinni vähän se. Kalle Lassella sanoi, että kello 11 asti ollut live päällä, mutta pikku torkut piti ottaa välissä, et jaksaa seurata. Joo. No on se kiva, kun joku pystyy ottaa toi. Niin, kyllä, kyllä. Ihan tää tuli taas tämä sama kaveri. Liettua ja Puola ja niin siinä pätkäisee yhteys. Sen jälkeen se pitäisi toimia siihen asti, kunnes todetaan, että nyt ollaan raja-alueella linja poikki. Niin, mutta meillä tulee vaan se live-streamin vaihtaminen Akilla eteen siinä 22. Siis aika tarkkaan 2 tunnin päästä, 2:10, niin meidän pitäisi silloin jo lähestyä Varsovassa. Me ollaan ihan, joo, jos kaikki menee hyvin, niin me ollaan ihan tosi Varsovassa silloin. Kato, siinä, noni, ja täällä tulee hyppy, noni, ja juoksee, hyvä, kantapäät kankku, yes, voi Kallekin supata taas takaisin. Hei! Jos olette pitkän päivän olleet siinä, hei, ATK:n ääressä kattonut tätä, niin voi jumpata. Nyt tulee muuven jumppatunti. Siitä vaan. Nonni. Sieltä tuli kommentteja, että pitää mennä jumppaamaan oikeaan paikkaan. Asiallista. Erittäin hyvä. Noniin, vähän venyttelyä siitä. Noniin, hyvä. Kato, se on tommonen urheilijanuorukainen toi meidän muveksi. Ei siinä ole mitään. Noniin. Nyt tarkkana, hei, ne menee jo kyytiin siellä, hei. Se raahautuu ton ambulanssin perässä reppana. Tippei, just näin. 50 etunoja, oho. No joku heitti senkin sinne. Kattakaa. Noi liikkeet voi jättää sänkyyn, no varmasti. Aika monta punnerusta. Montahan leukaa lähtis? Aika monta jaksaa. On se, kuulkaa, kuntoillut se mies. Nyt pitää kartta. Ei perkele. Jäi pahasti kyllä kartantaa nyt tämä. Ja siitä ei muisteta laittaa karttaa takaisin. Se on ihan perus, ei mitään hätää. Lanssit lähtee, niin toi jää tonne jumppaan. No kato varjonyrkkeelle, kun se löytyy. Kyllä siellä on. Ollaan siellä hereillä. Asiallista. Hyvää meininkiä. Ja pikkupotkut. Just näin. Kyllä nyt on. Muve kyllä heittäytyy näihin hommiin. Pakko. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nosta. Ja toki nyt kun siellä on paljon muitakin kuulolla, niin olette tekijämiehiä ja naisia kaikki. Ei ole meikäläisestä kuin täällä kotona istumaan sohvalla. Sade tanssiko lähti sitten. Ai. Onks siellä hyvin te jaksatte? Kyllä se Varsova sieltä tulee. Kyllä se sieltä tulee ja siitä ja eteenpäin. Piankin. Kyllä. Tästä enää sinne alle 100. Ei, ja muutenkin elämässä vähän tälleen pikku filosofia tässä, että kannattaa ottaa jotain välitavoitteita, että totta kai katsoa sitten niin kuin päämäärää, vaikka minkä tavoittelee, mutta katsi ottaa jotain semmosia ja mennä niistä tavoitteista toiseen ja sillä lailla, mutta joo, mä en ole mikään motivational talkeri tai mikään muukaan ja meillä näköjään nettikin leipoi, joten lopetetaan nämä myöhäisillä filosofisoinnit. Joo, tosi hyvin minusta toiminut live, no joo.
Joo, ja konseptina mielestäni tosi hyvä, ja tosiaan kyllä katsojat voi antaa myös omaa palautetta, mikä on ollut sillä lailla mielipideliveä. Liveä katsellen on siinä nyt ollut tullutkin tietysti palautetta, mutta vähän risuja ja ruusuja, ihan rehellisiä toivotaan. 9 kilometriä. Juu. 13 tuntia 55 minuuttia. Ollaan. Auto on ollut liikenteessä. Ne kuvaajat... 67 lublini. Joo. Tiedätkö te, että se kuulostaa hyvältä? Se kuulostaa hyvältä. Se on siitä ei enää... merkittävää välietappia aina ajoituksessa. Kyllä. Pitää vähän niinku odottaa, että nyt jos tulee... Nyt odottama ei ole tehillä. Se on niinku sillä lailla raskaampaa. Toi on toi sama auto. Mä taas katson rekkarin ton alkuosan. Muistan, että on Pemari. Toi on ohittanut meidän ennenkin. Miten se on mahdollista? En mä tiedä, mutta nossi rekkari ja BMW. No voi kai siinä eri numerot olla. En mä muista ihan kokonaan, mutta just ton mallin BMW samaa väriä. Tai hyvin samaa väriä. Saakeli. Okei. Terve. Hui! Sydän pomppaa kattoo. Onks meillä kaikki autot kasassa? 1-porises, 2-porises, 3, 4 ja 5-porises. Missä kuudes? Missä saakeli on kuudes? 6 näitä pitää olla. Nyt aletaan jo piupoon pilipalin pimpattamaan, kuulkaas. Sirkat soittaa saalossa. Pikkuset peipot, ne piilossa pysyy. Kirkkaana päivänä. Kiitoksia kaikille. Kiitoksia kaikille katsojille. Liettuassa menty jonkin verran rajan yli, niin täällä esimerkiksi tuolla näkyy tämmösiä vilja-aittaa. Ihan hyvän kokoista tuolla. Sitten mennään Puolan motorilla kohti Varsovaa. Livestreamit on ollut hieno menestys, ja täällä on nytkin noin 61 katsojaa, että aika paljon on tippunut, että melkein puolet enemmän on ollut piikki, mitä on nähty, ja täällä mennään peräautona. Yhteensä toista on mahtunut jo tuolta mukaan, ja suojauksia tehty näihin, ja tuossa Jeesuksen krusifiksin kisaa sitten peitettyä, jos tulee näitä pohjoituksia. Joo. Ja sitten tuo alttaritaulu. Ja siinä on, se on tuollainen kangas, jos on vaan se kuva, se varsinainen alttaritaulu on viety täällä pois. Joo. Suojelpa. Historiallisia. Tässä on sitten tuo Kristiinakin. Seko on kaatuneita. Thank you.
Täällä on ihan Apple-roomua. Vaikka nyt onkin Applen kannattajaa sillä lailla. Mut tää on hauska. Ui, siinä meni kyyhky. No niin, täällä ollaan nyt sitten ambulanssien kanssa lähdössä Kiovaan. Yksi on vielä huollon pihassa, mutta napataan sen matkalta mukaan. Rinkula pyörii, miu, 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 miu. Kuka ei sua hautuomaa? Tää äkkiä muistuttaa hautakivet muumien hattivatteja, vaikka on vähän rumasti sanottu. Siellä oli ainakin oikein mustaa multa, ja tommonen niinku meilläkin päin, niin ei tarvi laittaa apulantaa ollenkaan. Ja kuinka näkyy ja... Tähän. Täskin niin laiva on iso vihreä laki ja... Ei varmastikaan isoimpia peltoja, mutta onhan tämäkin nyt no yli 50 hehtaaria on aivan varma. Se jatkuu tuosta, se on joku hetken aikaa musta pläntti ja vasemmalla puolella on kyllä sama, mitä osoittaa. Että poka joo. Ja tässäkin on varmaan jotain maatilatouhua tai jotain sellaista. Vai lämpölaitosta ja... Yli jotain sikalan tuolla, en mä tiedä, tuolla on tommosia ilmanvaihtohommia kuitenkin. Ja... Siinäkin ois. Ehtaari jos toinen. Vähän tossakin menee kusisesti sähkölankkoa. Lähkö paljon. Sen verran kaukana vielä, niin ei osaa hahmottaa kuinka leveitä noi esimerkiksi on, mikä on halkasia, että mikä voisi olla mahdollinen yhteistilavuus, kuinka monta miljoonaa litraa on tilavuutta nuossiiloissa. On tässä tällaisia pikku tilkkutäkkipeltoja, niin kuin oikeastikin tässä lähellä, mutta on tuossa isojakin. Se on tällaisia pieniä ja kauempana on sitten tommonen yksi iso. Tai että tuossa on välitie. Karseis kunnossa kyllä peltotie. On se pelto pahemmassa kunnossa kuin tää tie. On, joo. Itse asiassa tuossa pellollakin varmaan helpommin. No joo, ei. No ehkä ihan suhteessa. Ihan joudutaan ajaa täällä niinku aika sivussa, täällä niinku raktorina ajais. Pallosin perhana tässä. Tosiaan, että tällaista. Pysyy tosiaan hereillä. Oli pumetta tossa. Tuolla näkyy kaukaisuudessa peltoa. Se menee tonne ihan aika korkeallekin ja tosiaan on niinku mäkipeltoakin ihan. En tiedä kyllä kuinka suuri nousu, mutta ihan vihreä pelto siinä näytti olevan kuitenkin. Pohjois-Korea. Otettu jo. Maalia lauta. Rajajussille tosiaan kattomista, kun ei suunta jos toiseen kun kattoo, niin oikeastaan pelkkää peltoa. No vitsi, tässä nyt tuli joku mäki just eteen, mutta voi kuvitella saman näkymän tolle puolelle. Niin... No ihan jossain tuo kaukaisuudessa näkyy jotain mettää tuossa oikealla. Ja... On niin kuin paljon peltoa, kun tää tie tulee kaartamaan näköjään, mennään tonne. Puimurin pöytämainos. Mans Contour.
vähän taloi. Pari tupaa. Siinä on ihan kookas jonteere ja sitten pöytiä on monta. T670i ja sitten paljon pöytiä. T670i ei kuulosta ehkä isoimmalta kuitenkaan, mutta aika ison näköinen. 670 on iso näköinen. Niin noista, okei. Okay. No niin, sitten aika likellä kuitenkin. Siinä on meillä Samun matalaskaa aukki. Sampo! 500 ja Sampo Ruusille 500. Komiaa. Okei, okay, asfalttitöitä. Okei, okay, moro. Juu, ei siinä. Se ole poka minkään tämän liikenne on täällä ihan. Ei tässä oo. Suomessa olis laitettu toloppia ja on saattoautoa ja... Se ole poka minkään. Siinä on vähän jotain Glassin, Axionia ja Lexionia ja Rollantia ja vähän jonteereja ja jotain. Siinä on noita Petnarinkin pehkeitä. Kasea ihan perhanasti ja siinä on joku puimurikin. No kasehan sekin on toiminen vaan semivauhtia. Näkyväisyys alkaa valitettavasti vähän vähentyä. Vähän niinku sumusta, vähän semmoista kostia sade, en mä tiedä, jotain semmoista usva touhua. Ja tosiaan alkaa olemaan kello tosiaan aika tosi monta kuitenkin. Vartin yli 5. Matka jatkuu. 333 kilometriä ajettu. Joo, kun aletaan täällä lähestyä Kiovaa, niin tämä on vielä vissiin joku 150, niin no on tässä jo ollutkin myös jonkin aikaa, niin kuin tuossa ylhäällä näkyy, niin ei ole mitään tiekylttejä missä on mitäkin, että täällä on silloin kun ryssä tänne alkuun pääsi pitkälle, niin eksytettiin ne vissiin sitten poistamalla noita merkkejä, vai oliko näin? Kyllä se oli. Tämä naapuri tunki tänne, niin ekenemerkit vietiin pois paasteet ja ne yritti sitten puhelinkatalogien kanssa tulla. Ja siinä oli sitten vielä semmoinen, että niiden kartat saattoi olla Neuvostoliiton ajalta. Että vähän eksyivät tänne, mikä on toisaalta erittäin hyvä asia. Kyllä. Fiksu veto poistaa niitä. Niitä kyllä. Täällä on sodan takia jäänyt vähän moottoritien rakentaminen kesken. Tää on vähän työmaata ja seikkailua. Täällä ollaan saavuttu Kiovaan. Vähän jopa harmittaa, kun ei passia kysellyt sotilaat, mutta eulalla niin ei vissiin paljon tarvi esittää mitään. Tällaista tosiaan, kuten tuossa ennemmin Jarille sanoin, niin on vähän niin kuin Varsovaan olisi, tai niin kuin sellainen vähän niin kuin Varsova fiilis, mutta näin pimeällä, niin tarkemmin paha sanoa enempää ihan täällä keskustassa. Sota poikkia on paljon ja näin. Siitä kun mennään porteista, niin ollaan teoriassa autoton perillä, minne meidän oli kautta onne tarkoitus viedä. Me ollaan nyt viimeinen auto, että alkaa olemaan meistäkin. Portin sisällä ollaan. Nonni, auto olisi parkissa ja oltaas perillä. Täytyy kerätä kimpsuja ja kampsuja ja teoriassa voidaan virallisesti luovuttaa sitten auto.
Tiedätkö, Miika, miten? Me onnistuttiin. Me saatiin tää lauma perille. Paimentamista oli, mutta täällä ne nyt on. Niinpä, niinpä. Tähän saadaan. Katsotaan, miten komia tota... Mennään vähän pihalle katsomaan, miltä se näyttää. Siinä ne olis. Siinä on dobrobit. Joo, editointimuve tässä vielä vaan terve. Tehdä semmonen homma, ettei tästä tulisi aivan liian pitkää videoa. Niin lopetetaan tämä video tähän. Ja tota, eiköhän tässä nyt tullut tätä matkaa ja tarpeeksi, eli tosiaan ambulanssit toimitettu turvallisesti perille, niin kuin nyt videosta nähtiin. Mä laitoin siihen vähän sieltä Lvivistä tuolta kirkolta matskua, mutta mä teen erikseensä tosiaan niistä tuhoista tulee video. Psykiatrisen sairaalan vierailuista tulee omaa videotansa varmaan ja... Tästä tulee vielä montaa videota tästä reissusta. Mulla on matskua siis about 200 gigaa ja mä en oo edes parhailla laaduilla kuvannut ja otetaan huomioon, että noikin oli muuten se matkalive, niin siinäkin oli tommonen joku parikymmentä gigaa noin, kun ne latas koneelle sillä laadulla kuin ne oli. Ja kiitos tosiaan isosti kaikille sekä lahjoittaneille ja muutenkin mukana auttaneille. Suuri kiitos. Tehdään hyvää työtä, kun pelastetaan ihmishenkiä. Ihmishenki on kuitenkin mittaamattoman arvokas, vaikka tuommoisessa sotatilanteessa esimerkiksi ryssä ei sitä edes omia henkiään edes niin ajattele. Mutta ne onkin persen reikiä. Ei kuvin ei tunne, mitä kiittää kuittaa tämän videon osalta. Me nähdään ensi videossa ja missä ikinä nähdäänkään. Se olisi moikka moi. Moi. Piu, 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 piu. Kiitos kun katsoit. Jaahan videota ihmeessä. Ja toivottavasti niitä... ketä oli videota katsomassa, ei haitannut, että oli aika paljon kuitenkin tuohon maatalouteenkin. Mutta. Moro!